Moi. Moi. Onko reenipäivä? Joo. Onko intoa? Ei kauheasti jaksas. Okei. Jep. No niin. Hyvää huomenta kaikille tässä. Tervetuloa uuden videon pariin. Se on lauantai aamu ja milläs mulla se voisi aloittaa, kun mäkin hyppyharjoituksella. Minähän itse hyppää, kyllä se on ihan varma, mutta juniori hyppää minimissään 5 ja maksimissaan 1 000 000 hyppyä. Katsotaan, miten lähtee hypyt kulkemaan. Tervetuloa! Oliko hyviä? No, ei ollut oikein motia. No, ei se aina ole, mutta hyvä, että hyppäsit silti. 4 hyppyä tuli. Eikö? No, mutta treenien jälkeen on hyvä mieli, kun oot hypännyt. Mä en tiedä. Sitten kun vehkeet pois ja mennään kattoo isolle mäelle hyppiä. No, onko nyt parempi mieli? No ei nyt kauheasti. Aha. Mennäänkö isolle mäelle? Joo. Okei, nähdään siellä.